Terve, terve, me se nimi on Nolos ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää videoaiheena on minä meni kesäkuu 2021. No vähän tylsästi meni kyllä. Se meni samalla tavalla kuin viime vuoden kesäkuu. Ei ollut edes munamarkkinoita, ei edes ollut karjuteltaa. No, mä olin toisella rokotuksella silloin 9. päivä. Se meni jo hyvin. Ei ollut mitään sivuoireita. Kattelin YouTube-videoita, kattelin Titanic-elokuvaa toisen kerran. Pelailin. Tein videoita Piri kesäloma tällä kanavalla. Ja ensi vuonna en pidä ollenkaan kesäloma tällä kanavalla. Katsoisin YouTube-videoita ja striimasin ja. Mitäs muuta? Kävin kävellä ja olen oppinut käydä suvikkuissa melkein joka päivä maanantaista perjantaihin ja. Olen melkein oppinut hampaiden pesua, mutta se on taas jäänyt. Mutta jos se vaiheessa taas jatkuu. Kuunnellut Popenan uutta singleä, kaksi uutta singleä olen kuunnellut. Sen toi kaksi singleä uutta biisin nimi on Salalalalala ja Ikävä keikalle. Se ikävä keikalle on mun lempparibiisi nykyään, ja koska mulla on ikävä keikalle. Joo. Sitä mä olen kuunnellut ja yrittänyt etsiä uusia metallibändejä ja joo. Joo. Ja töihin mä palasinkin kesäkuussa 14. päivä 6. kello 9. aamulla. Mut joo. Tänä kesänä en oo yhtä pyöräily. Mä olen vaan kävellyt. Joo, sama. Tää video piti tulla heti heinäkuussa ensimmäisenä päivänä, mutta se on vaan nyt jäänyt jostain kumman syystä. Joo, tännestä kaikkea kivaa. Ja 12 tunnin livestreameitä ei kesäkuussa aina imuunama. 3. Ja yksi on estetty sen takia, kun oli copyright-tuotanto. Ja joo. Kyllä. Ei kai tässä mitään muuta ollut, et en mä aina keksi mitään. Joo. Mutta joo, se on moro.